jos ne katsoo pikkusen lainnäköisenä vaan niin, niin silloin kun se televisio aloitti tämän toimintaansa, niin televisio vaikutus on ollut erittäin voimakas myös painettu lehdistöön, eli printtimediaan niin kuin sanotaan. Ja jos katsotte, tai sanotaan, että otetaan vielä tämmöinen pieni historian kertaus, että Yhdysvalloissa perustettiin tuo 1980-lehti USA Today, joka oli tehty ikään kuin televisiolehdeksi, jossa oli se idis, että kuvat ovat isoja ja vaikuttavia ja tekstit ovat lyhyitä, niin televisiossa, televisiouutisissa jutut on äärimmäisen lyhyitä. Ja tämä tauti ei levinnyt Suomeen kovin nopeasti, mutta 2000-luvulla tämä tauti on levinnyt tehnyt kaikki meidän lehtiä. Nykyään jos katsotte te sanomehtiä tehdään, niin joku lehdet tekevät se jopa sillä tavalla, että ne kaksi päivää aikaisemmin päättää, että minkä kokoisia kuvia on lehden sivulla ja mihin ne sijoitetaan, ja sitten teksti yritetään liikuttaa siihen joukkoon. No, me on siirrytty niin kuin myös sanomalehdistössä tämmöisen ihan totaalisen kuvallisen ilmaisuun niin dominanssiin, ja sitten niitä kuvia ei ole nähty, että jotka on päätetty löytää isosti. Ja sitten jos te katsotte, kun isolle kuville on varattu, tai kuville on varattu iso paikka, että täyttääkö kuvan sisältö, sitten sen paikan, siis se komeen näyttämän ulosparon, niin useasti vastaus, että ei, koska sehän pitäisi mennä tietysti toisinpäin, että katsotaan mikä kuvan sisältö, ja sitten päätetään levittää tai pienentää sen mukaan, mikä se kuvan sisältö on. No tämä on tätä kuvan dominanssia, ja se voi olla näin, että niin kuin itse väitin, että tämä visuaalisuus lisääntyy vielä tässä yhteiskunnassa, mennään vielä paljon pitemmälle siitä, kuin mitä me ollaan tässä, ja nykynuoret, niin kun ne kasvaa tuolla internetin maailmassa, niin ne ei meiltä tarttu mihinkään asiaan, pelkkänä asiana vaan ne tarttuu niihin, vaan sen takia, että me saatiin niitä visuaalisia impulsseja, eli vaikuttavia visuaalisia impulsseja. Mutta